Mä oon Kari Pulkkinen ja toimin Free at Home kodinohjausjärjestelmien ja Welcome ovipuhelimien tuotemarkkinoinnissa Porvoossa. Ja sitten mennään tähän päivän agendaan, joka on Welcome ovipuhelinjärjestelmä, ja siitä ihan näitä perusasioita käydään läpi. Eli esityksessä lyhyesti, kelle tämä on tarkoitettu, miksi, yleiskuvaus sitten, minkälainen tämä on, sitten vähän suunnittelusta ja siitä asennuksesta, käyttöönotosta, sitten pikakatsaus tuotteista, periaatekaaviot, kun liitetään muualle, ja sitten tuosta vielä käyttöönotto käyttövaiheesta ihan lyhyesti. Ja sitten lopuksi, mistä löydätte lisää tietoa näistä asioista? Ja nyt ensiksi sitten tämä, kelle tämä on tarkoitettu, niin ensin tämmöinen ihan iso, ja iso kuva, niin kuin, että miksi yleensä tämmöisiä teknisiä järjestelmiä halutaan, niin ylivoimaisesti suurin osa on valinnut sen takia, että ne haluaa lisää turvaa, turvallisuutta eri muodoissaan. Ja seuraavana on sitten tämä mukavuuden halu, eli helpompaa elämää, mukavuuksia, kaikenlaisia. Ja kolmantena sitten on tullut tämmöinen niin kuin energian säästäminen, maapallon pelastaminen. Että tämä on ne kolme isoa syytä, että miksi jotain tämmöisiä järjestelmiä halutaan. Meiltä ABP:ltä löytyy sitten niin kuin periaatteessa tämmöisen niin kuin asuin- ja liikerakentamiseen, niin kaikki nämä normaalit järjestelmät, mitä voidaan tarvita, eli asennuskalusteet, tarvikkeet, keskukset, erilaiset vuotovahdit, ovipuhelin, sähköauton lataus, erilaiset elektroniset liiketunnistimet, ajastimet, säätimet, kaikki. Ja sitten mennään tuonne automaatioon, niin tosissaan Free at Home-järjestelmä ja KNX, valvontakameroita, aurinkosähköinverterien liittämiset mahdollista ja aurinko, tämä varasto myös, eli ihan niin kuin tämmöinen täydellinen löytyy koko tähän niin kuin rakentamisen sähköistyspuoleen. Ja ovipuhelimissa tärkein kohderyhmä täällä Suomessa on ehdottomasti kerrostalot. Sitten tulee erilaiset liikerakennukset, julkiset, teollisuuden, kaikki nämä. Ja sitten enenevässä määrin omakoti, rivitalo, ympäristö, kesämökit, tämmöiset pienemmät kohteet. Ja miksi yleensä ovipuhelin niin kuin halutaan? Siinä on tiettyjä asioita, miksi se on. Ja tärkein on yleensä se, että halutaan tietää, kuka siellä ovella on käynyt, on tällä hetkellä, tai mitä siellä ulkona tapahtuu, koska voidaan kaikista valvontakameroista katsoa myös sitä kuvaa. Tämä on helppo asentaa, yksinkertainen ottaa käyttöön. Sitä voi käyttää ihan mistä vaan, eli tämmöistä helppoutta, mukavuutta tulee. Mutta sitten jos tarvitaan niin kun jälkeenpäin valvoa asioita, niin on mahdollista myös kerätä logitiedot talteen, eli mistä asunnosta avattu, tai millä koodilla, tai millä tagillä. Kaikki nämä on niin kun tallennettavissa tietokoneelle myös. Ja sitten tämmöinen vähän yleiskatsaus, että mitä kaikkia ominaisuuksia tässä ovipuhelimessa on. Ensin tästä niin kuin tekniikasta sen verran, että kierretty pari riittää aina siihen, että siitä kulkee sekä se ääni että kuva ja kaikki avauskomennot ja vastaavat tagien numerot. Sitten kussakin ulkotaulussa on aina mahdollista niin kuin kytkeä kaksi lähtöä. Potentiaalivapaalla kannattaa yleensä sitä lukkoa ohjata, mutta siellä on myös toisena lähtönä 18 voltin puolialtotasa suunnattu, mutta se harvemmin niin kuin mihinkään suomalaisiin lukkoihin niin kuin suoraan käy. Sitten yhdessä niin kuin alueessa, yleensä rappukäytävässä, niin on mahdollista olla 9 ulkotaulua ja näitä vahtimestarikojeita, ja koko järjestelmässä voi olla 60 tällaista aluetta. Ja kun 250 voi olla tässä yhdessä niin kuin alueessa, niin päästään tuonne 15 000 asuntoon järjestelmässä, että ei edes Kalasatamassa ole niin paljon asuntoja, että saataisiin niin tuon verran tarvittaisiin siihen, koska tietty rajoitus on tuossa, että kun tämä on analoginen perinteinen järjestelmä, niin se signaali vaimenee ja siellä on linjavahvistus, millä päästään tuonne, voi olla 600 metriä sieltä ovelta sinne viimeiseen asuntoon. Siinä on semmoinen pieni tekninen rajoitus tässä järjestelmässä. Ominaisuuksia on, suurin osa näistä on ihan vakiona kaikissa, mitä on niin kuin mahdollista tehdä, tai sitten jollain lisävarusteilla tai eri versioilla jostain tuotteesta. Mut käydään näitä tuosta sitten vähän tarkemmin läpi, että mitä kaikkea on mahdollista niin kuin ihan yleensä tehdä. Ensinnäkin mobiilikäyttö sekä Applen että Android-vehkeillä, ja noin nelosversiot on jo niin vanhoja, että niitä tuskin enää kellään on juurikaan käytössä. iOSissa taitaa olla, onko se 13 ja Androidissa 10-versio tällä hetkellä uusimmat ja sitä luokkaa.
valikot mahdollista 12 eri kielelle, eli löytyy sitten sieltä myös näitä muita yleisimpiä, mitä nyt voi tarvita. Kerrostaloympäristössä tai jos joku liikerakennus tai vastaava tällainen, niin sinne voidaan syöttää kätevästi tuollaisella ohjelmalla niin kaikkien käyttäjien niin kuin nimet, että sieltä on sitten helppo valkata, että kelle halutaan soittaa. Siihen oma ohjelma löytyy tuolta meidän sivulta ladattavissa. Sitten oven avaus ja yleensä se kulkeminen, siihen on mahdollista joko tuolleen RFID-lukijalla tai koodilukolla numerokoodin näppäilemällä. Tai se voidaan automatisoida myös esimerkiksi tiettyihin kellonaikoihin tai tietyksi aikaa vaan niin kuin sille, että kun kuka sinne asuntoon haluaa, niin automaattisesti aukeaa. Eli sopii johonkin tämmöisiin kotitoimistoihin tosi hyvin. Sitten on tällaisia niin kuin apuvälineominaisuuksia, eli omausta, että siellä on puhuva se ulkotaulu, puhesyntetisaattori siellä, tai sitten on tuota induktiosilmukas noissa laitteissa kuulokojeiden käyttäjille. Ja sitten kun sitä turvallisuutta tarvitaan lisää, niin lisäkameroita, meillä on 3 tuommoista omaa erilaista videokameraa sinne liitettävissä. Muutkin analogiset videokamerat käy siihen. Ja tosissaan niin tekninen yläraja, että 36 kameraa voi järjestelmässä olla. Eli kyllä sillä hoitaa isonkin teollisuuslaitoksen niin kuin jo videovalvonnan aika hyvin. Sitten on mahdollista siirtää soitot kaverille, vahtimestarille, soittaa sisäpuheluita, taikka niitä voidaan suodattaa, että vahtimestari suodattaa, ettei tuota, niin kuin sanotaan VIP-osoitteisiin, ei niin kuin pääse suoraan sieltä ulkoa soittamaan. Eli tämmöisiä on mahdollista tehdä. Aina kaikki sisätaulut, kojeet voidaan mykistää joko mekaanisella säätimellä taikka sitten ohjelmallisesti painikkeella tietyksi aikaa, jolloin se automaattisesti palautuu sitten esimerkiksi yön jälkeen. Samoin naapurit voi panna niin kuin mustalle listalle, ettei ne häiriköisi sitten, että jos joku alkaa liikaa soittelemaan ja häiritsee. Hissejä voidaan myös ohjata, eli liikerakentamisessa etenkin se, että sillä hissillä ei sitten pääse mihinkään muuhun kerrokseen kuin siihen, johon ollaan niin kuin menossa. Eli joko sen mukaan, mistä se on avattu se ovi, niin kuin, tai sitten tuon tagin tai koodin perusteella, että sillä koodilla tai tagillä pääsee vain siihen tiettyyn kerrokseen. Ja tämä hallinnasta etäkäytöstä puhutaan, niin tämä meidän pilvipalvelu, eli My Buildings, se on siihen, että tarvitaan, ja sinne luodaan tili, ja niin kuin vaan tätä ovipuhelinta käyttää, niin se on ilmainen. Mutta sitten jos sinä haluaa liittää Free at Homea tai KNX:ää, niin sitten se on tuommoinen pieni 2,5 euron kuukausimaksu. Tässä on pieni raja, eli yhteen tiliin voi liittää 10 laitetta, mobiililaitetta, mutta yleensä perheelle riittää sekin, että kännykät ja tabletit, että toi on semmoinen, tämmöinen normaali perheelle ihan riittävä määrä. Sitten vielä noista laitteiden kestävyydestä, niin ulkotaulut on kaikki niin, että kestää kunnon hellettä, osa ne voidaan jopa saunaankin asentaa, kun ei ihan sinne ylälauteelle vie sitä. Mutta ulkotaulussa on tärkeämpi, että 40 asteen sen pakkasta testatusti toimivat. Sitten on noin normaalit IP54 ja sitten säädesuojan kanssa 55 kosteutta vastaan. Ja sitten on tuo ilkivaltasuojaus IK07, mikä käytännössä tarkoittaa, että käsineen niitä ei pysty rikkomaan, että siinä tarvitaan sitten jo järeempiä työkaluja, jos joku haluaa sille tehdä pahaa. Sitten esimerkiksi tässä on esimerkkinä, kun liitetään Free at Homeen, niin sieltä tulee kaikki sitten nämä kotiautomaation mahdollisuudet, eli koko kodin hallinta. Ja saadaan myös näin, että kun ovekelloa joku soittaa, ja ollaan kotona, se on ihan normaalisti, mutta kun ei olla kotona, niin siellä vaikka syttyy valot pienin välein muutamaan huoneeseen, ja kaiuttimista kuuluu koiran haukuntaa, tai mitä vaan keksitään haluta sinne tehdä automaattisesti. Eli voidaan niin kuin liipasta toimintoja ovipuhelimen toimintojen perusteella myöskin. Sitten tästä suunnitteluvaiheesta sen verran. Eli ihan niin kuin helpoin tavallaan se kaapeli on laittaa, tai jos on saneerauskohde niin kuin ne on siellä. Eli kaikissa väyläjärjestelmissä on yleensä tämä, että rengasmaisia, eli silmukoita siellä ei saa olla, mutta muuten ihan niin kuin vapaa topologia. Se, että jos on sitten kuva videojärjestelmä, niin jokaisen harjoituskohtaan vaan tarvitaan tuommoinen videojakaja, että se on niin kuin se, mikä niin kuin vaikuttaa siihen, että kuinka paljon laitteita tarvitaan missäkin kaapelointitavassa. Tuossa on 3 semmoista tyypillistä esimerkkikuvaa, että miten on, että on nousulinjat ja ne menee kerroksesta toiseen, tai niin, että on yksi tai useampia nousuja ja
kussakin kerroksessa on sitten jaettu asuntoihin tai sitten vielä ketjutettu siellä kerroksessa. Nämä on kaikki mahdollisia tapoja. Sitten tähän on semmoinen suunnitteluohjelma netissä. Löytyy meidän nettisivuilta myös. Eli sieltä voi suunnitella ihan saa laitelistaukset ja niin kuin kaapelointikuvan ja sitten myös kaikkien laitteiden, miten siinä niin kuin ne osoitteet ja dipit asetetaan, mitä siinä muutama vaihtoehto on. Tämä toimii erittäin hyvin silloin, kun on vain tämmöinen helppo kohde, että on vaikka tavallinen kerrostalo. Sitten jos mennään oikein monimutkaisiin järjestelmiin tai kohteisiin, niin kannattaa sitten sekata niin, että tekee tällä ohjelmalla sen ja lähettää meidän tekniseen tukeen tarkistettavaksi, että onko se, koska siellä on jotain erikoistapauksia, missä se ei välttämättä ihan oikein. Se saattaa laittaa ihan liikaa laitteita tai jotain muuta tämmöistä pientä, mutta se kannattaa tarkistaa. Mutta tuollainen normaali yksi kerrostalon rappu niin toimii erittäin hyvin siinä. Sitten noihin tuotteisiin, niistä semmoinen pikakatsaus. Eli ulkotauja on muutamia valmiita. Tuossa on vasemmalla tuommoinen yhden napin, yleensä omakotitaloihin pieni, taikka jonkun liikehuoneiston ovelle. Mutta sitten on näitä, missä on RFID-lukijat, niin on tuommoinen valmis yksikkö, yleensä kerrostaloihin, missä on koodilukija ja tagi. Ja sitten on pari tuommoista pikkuversioita, jossa on tagilukija ja pintaa ja uppoa asennettavia niistä sitten. Ja sitten, koska eihän noilla tietenkään pärjää läheskään kaikissa, niin sitten on tämä modulaarinen vaihtoehto. Eli voidaan koota ihan just sellainen kuin tarvitaan. Eli yhdestä moduulista aina tuonne 10 moduuliin asti on ne valmiit etulevyt ja asennuskotelot ja sitten niihin sadesuojat. Ja tuo asennuskotelo on aina sitten uppoasenteinen ja sadesuojan kanssa sen saa sitten pinta asennettua. Sen lisäksi tuolla oikeassa alakulmassa on tuommoinen iso, se ei ole ihan oikeassa koossa, tai no suunnilleen on, niin tämmöinen, mihin saadaan 3 kappaletta 4 moduulisia etulevyjä ja asennuskoteloita, jolloin saadaan 12 moduulinen asennus. Eli se on niin kuin se suuri, mitä pystytään yhteen niin kuin tauluun laittamaan. Ja tuossa on kamerat, nimikylttimoduulit, jos halutaan tulevaisuutta varten laajennusvaraa, tai niin, että siihen joku ohjeteksti mahdollisesti laitetaan siihen. Tagilukijat, näytöt, näppikset, sitten on 3 ja 4 riviset, ja aina sit voi käyttää niin, että toi on niin, että se on yksi niin kuin tuo rivi on yhteen osoitteeseen, tai niin, että se jaetaan vasen reuna soittaa ekaan ja oikea reuna seuraavaan osoitteeseen. Siinä on se valinta sitten, että kuinka paljon, niin kuin, jos halutaan tilaa säästää, niin valitaan 4 rivisiä ja jaetaan se, niin silloin siinä on 8 asuntoon pystyy soittamaan. Sitten on noita audiomoduuleja tosissaan puhesynteesin kanssa ja 1 ja 2 painikerivillä, että valinnanvaraa löytyy. Sitten keskukseen kanssa hyvin pienillä komponenttimäärillä yleensä päästään, eli normaali keskusyksikkö ja ihan pieniin kohteisiin tämmöinen minikeskusyksikkö. Yleisimmin sitä käytetään lisätehon syöttämiseen ulkotauluille. Sitten on tämmöinen linjavahvistin tai linjayhdistin palikka, IP gateway silloin kun halutaan kännykkään, mobiililaitteisiin, tablettiin siirtää se puhelu. Perinteiseen puhelinverkkoon saadaan myös, ja jos on videojärjestelmä, niin silloin ulkoyksiköt, kun jaetaan, niin aina tarvitsee tuon jakajan, eli noita sitten laitetaan riittävä määrä, että saadaan se tarvittava kotaulumäärä sinne. Sitten on mustia palikoita tuossa, eli sisävideojakaja, lisärele ja sitten tuo kameraadapteri. Niin noilla on vielä sitten tuossa vasemmassa reunassa on tuo tuommoinen dinikiskoadapteri, että saadaan siisti asennus. Nuo mahtuu myös normaaliin kojerasiaan. Ja hissin ohjauspalikat on tuossa kuvattu. Ja lopuksi on sitten tämä kulunvalvontaan liittyvä tämä tietokoneliitäntä, eli täältä tarjotaan kaikki se tieto tietokoneelle, eli siellä pitää olla joku sitten, kelpaa joku vanhempikin tietokone, johon sitten tallennetaan kaikki tämä kulunvalvontatieto. Ja sitten kun mennään sinne sisälle, niin ensin on tietenkin noin puhelinverkkoon liitettävä ja sitten tämä IP, mutta sitten varsinaiset laitteet, niin tuolta vasemmasta alakulmasta, kun lähdetään, on tämä perusluuri induktiosilmukalla. Sitten on nämä luurittomat audiovehkeet, valkoinen alumiini antrasiittiväreissä, vahtimestarille koje ja sitten on pari 4,3 tuuman näyttöä, perus basic-versio, missä ei ole mitään kuvamuistia eikä induktiosilmukkaa ja sitten tuo tavallinen 4,3 tuuman, missä on nämä hienoudet. Ja sitten on 7 tuuman näyttöjä erilaisia, eli sekä Free at Homeen että KNX:ään sopivat 7 tuuman näytöt.
Ja tuossa oikealla on vielä kuvattu tuommoiset korotuspalikat, että kun saneerauksessa etenkin niin joudutaan tuomaan kaapeleita pintavetona, niin saadaan noin näytöt nätisti. Eli sieltä mahtuu sitten tuota KLM takaa nätisti sinne liittimiin. Eli se 4,5 milliä nostaa seinästä irti noita laitteita. Tuossa on sitten vielä ihan sähkönumeroineen kaikkia noita tyypillisiä, mitä omakotiasennukseen tarvii näitä, niin siinä on vielä sitten tuotu noiden analogisten kameroiden noi teholähteet tuossa keskivaiheella, niin tuota pari vaihtoehtoa, kun ne aina tarvii sitten 12 voltin lisätehon sinne. Ja nämä oli oikeastaan näistä laitteista. Sitten on muutamat periaattekaaviot tässä, eli kun yhdistetään ovipuhelinjärjestelmä Free at Homeen, niin täällä alhaalla harmaalla kaapeloinnilla on tämä ovipuhelin, eli tuo kosketusnäyttö toimii siinä yhdistävänä tekijänä. Ihan vasemmassa reunassa on mustalla tuo sähkölukon tehonsyötte, eli oma lisätehonlähde sinne ja sitten tuota sen potentiaalivapaan liittimien kautta sitten, oli se sitten moottori tai solenoidilukko. Vihreällä on tuo kodinohjauksen tuota toi väyläjärjestelmä ja sitten täällä oikeassa reunassa tämmöisellä kellertävällä on tämä nettipuoli eli Ethernet-kattikaapeli, johon sitten liitetään sekä tämä IP-gateway-ovipuhelimista että tämä kodinohjausjärjestelmä. Ja sinne tulee sitten näitä puhevaloja tai Sonoksen kaiuttimia, että tuota, ihan kaikki on mahdollista niin kuin liittää samaan järjestelmään. Ja vielä niin kuin tämmöinen isompi periaatekuva siitä, että miten saadaan yhdistettyä näitä ABBn eri tuotteita. Eli vasemmalla on just tuota autonlatausta ja aurinkopaneelia ja tällaista ääniohjausta. Ja sitten oikealla on sitten taas näitä kodinkoneita, eli valkoisen linjan home-koneet, kodinkoneet on tässä ihan lähiaikoina tulossa sitten tähän Free at Home-maailmaan niin kuin liitettäväksi. Voidaan niitä sitten ohjailla myös. Itse käyttöönotto sitten äärimmäisen helppo. Eli kaapelointiin kytketään ihan sen suunnitelman mukaisesti. Sisäkojeisiin laitetaan sen asunnon numero ja mahdollisesti käännetään niitä dippikytkimiä joissain tapauksissa. Ja tarvittaessa sitten sähkölukon ohjaustapa, valitaan se potentiaalivapaa. Ja jos on sitten tämmöinen, että ulkotauluun tarvitaan nimiä, niin ne sillä joko manuaalisesti syötetään sinne tai sillä ohjelmalla tietokoneavusteisesti. Ja sitten, ei muuta kuin sähköt päälle. Kaveri tarvitaan sitten siinä vaiheessa, kun tehdään pöytäkirja, että testataan kaikki toimii, niin yksin pystyy tämän tekemään yksi kaveri ihan helpolla ja tosi nopeata tehdäkin. Se, mistä te löydätte sitten lisää tietoa näistä asioista, niin on abb.fi/asennustuot, tai voitte kirjoittaa myös, että asennustuotteet.fi, sieltä on edelleen ohjaus, ja sieltä ovipuhelinjärjestelmä, täältä löytyy sitten tuota kaikenlaista tietoa siitä, että mitä on mahdollista ja apua siihen, ja on videoita ja tiedostoja ja kaiken maailman suunnitteluohjelmia ja näin, ja näitä webinaaritallenteitakin sieltä löytyy linkin takaa. Sitten on myös tällaisia niin kuin referenssikohteita kerätty sinne erityyppisistä, että miksi nämä ihmiset on valinnut ja mitä etuu, mitä ne on niin kuin heidän valintaperusteissa, niin nämä voi olla asiakkaille hyvä näyttää, että tällainen näin, että tälleen he on niin kuin miettinyt, jos on tämmöinen epäröivä henkilö, niin täältä voi saada uskonvahvistusta, että kyllä tämä on hyvä juttu. Ja tosissaan kaikki tuo tekninen data, mitä tarvii tuota huonekansioon tai talokansioon näitä, niin löytyy sitten tuolta tuotteiden alta niin kuin nämä tiedostot. Sieltä tuota löytyy nämä tämmöiset asiat. Sen lisäksi täältä löytyy meidän sivuilta kaikkien meidän kavereiden kuvat, nimet, puhelinnumerot, sähköpostiosoitteet ja myös se kuvaus, että millä alueella tai mitä hän tekee, niin voi yrittää ihan suoraan sille kaverille tuota sitten, kun tulee kysymyksiä. Että on silleen, niin kuin, yritetään palvelemaan mahdollisimman hyvin, että tuota, löydätte tiedon niin kuin helpolla ja nopeasti. Ja sitten kun on vielä tuota, tien päällä, niin meillä on tuo mobiilisivusto, niin siellä on tuo turha hieno grafiikka jätetty pois, että sieltä löytyy nämä oleelliset tiedot, eli esitteet, tuotetiedot, yhteystiedot, kaikki tällaiset. Eli m.asennustuotteet.fi, niin sieltä sitten pääsette tuota, myös näitä hakemaan kaikkia. Ja tässä on tämmöinen pikainen pläjäys tästä Welcome ovipuhelinjärjestelmästä ja nyt sitten katsotaan, onko tullut jotakin kysymyksiä tässä. Hyvä, kiitokset Kari.
Pari kysymystä täällä näyttäisi olevan. Eli ensinnäkin, vaikuttaako tämä koronatilanne mitenkään tuotteiden saatavuuteen? Ei vaikuta enää. Silloin siinä koronan alkuvaiheessa oli pikkasen muutaman tuotteen kohdalla oli hankaluuksia jostain syystä. Mutta just tarkistin tämän aamunkin tilanteen, niin kaikkia varastotuotteita on ihan normaalisti varastossa, eli ei muuta kuin tilaamaan. Ja sitten on jotain muutamia tämmöisiä harvoin meneviä tuotteita, niin ne on tilaustuotteita, mutta niissäkin on ihan normaalit toimitusajat, eli voi sanoa, että korona ei vaikuta tähän millään lailla. Ja saman asian jatkokysymys. Miten myyntimiehiä tavoittaa näin korona-aikaan? Tuossa oli äskeinen yhteystiedot kaikille, niin ei muuta kuin puhelin tai sähköposti, että ihan normaalisti. Ja tarvittaessa sitten totta kai meiltä tulee niin kuin paikan päälle, jos nyt on joku ongelmatilanne tai semmoinen kohde, että ei oikein tiedä, että mikä siinä olisi paras ratkaisu, niin totta kai kaverit pystyy tulemaan, mutta silloin täytyy vähän niin kuin pitää vähän etäisyyttä ja noin, niin kuin mitä näitä on nyt yleisohjeita tähän, mutta on mahdollista myös ihan henkilökohtaisestikin tavata. Entä miten aurinkopaneeleilla ohjataan kiinteistöautomaatiota? Meillä on ensinnäkin yksi tämmöinen oma aurinkoinverterisarja, joka on nyt myyty ulos Fimerille, mutta me jatketaan sen myyntiä edelleen. Ja sieltä on mahdollista niin kuin erilaisten sääntöjen mukaan laittaa kotiin ohjauksia. Eli kun esimerkiksi auringosta tulee sähköä tiettyä enemmän tai akuissa on riittävän paljon sähköä, niin pystytään kytkemään laitteita päälle. Tai toisinpäin, että sitten kun ei tule enää auringosta tai akut alkaa olla tyhjiä, niin sitten kytketään poispäin. Samoin on myös teoriassa mahdollista ladata verkkosähköllä niitä akkuja, tehdä sääntöjä sinne. Eli se on teknisesti mahdollista, mutta siinä tietenkin täytyy miettiä hyvin tarkkaan ne, että millä lailla niin kuin haluaa niitä ohjata. Että sääennustuisiin sitä ei tällä hetkellä vielä pysty liittämään, mutta sekin on varmaan tuossa jossain vaiheessa mahdollista. Siinä taitavat olla tämän kerran kysymykset. Kiitokset sinulle, Kari, ja kiitokset myös kaikille teille päivän ABB-webinaarin osallistuneille. Jos teille vielä nousee aiheesta mieleen kommentteja tai kysymyksiä, niin pyydämme teitä ottamaan yhteyttä suoraan päivän asiantuntijaan, eli Kariin. Omasta puolestani tässä vaiheessa toivottelen teille kaikille oikein hyvää päivän jatkoa. Kiitos ja kuulemiin.